Haluan esitellä teille uskomattoman ihmeen Koranista. Kappale on nimeltä An-Naim, joka tarkoittaa tähtä, muistakaa. Surah An-Naim 49. säkeessä Allah toteaa, että hän on Siriusin luoja. Tämä on ensimmäinen kerta, kun tietty tähti Sirius mainitaan nimeltä Koranissa. Katsotaan nyt ensimmäistä säätä, kun tähdet hämärtyvät. Tässä alkusäkeessä esiintyy sana tähti. Nyt tarkastellaan samaan lukuun kohtaan 38, jossa sana maa esiintyy. Sana tähti ensimmäisestä säkeestä ja maa kolmannesta säkeestä ovat erillään 891 kirjaimella surahin sisällä. Jos etsit todellista etäisyyttä maan ja tähden Sirius välillä, huomaat, että ne ovat 81 valovuoden päässä toisistaan. Tämä on erittäin huomionarvoinen sattu. Kun olen havainnut tämän merkin, on selvä, että heidän silmänsä hyväksyvät sen, mutta heidän sydämensä vastustaa sitä.